Terve metsä, terve vuori. Ja tervetuloa kuudenteen osaan tässä Askel Askeleelta Lightroom Classic-videosarjassa, jossa tänään käsitellään värejä. Ekaksi puhutaan tuosta Develop-moduulin HSL kautta värityökalusta ja sitten videon loppupuolella puhutaan siitä, miten värien säätäminen on järkevää ja antaa luoville ratkaisulle sijaa, kun sitä tekee mustavalkokuvissa. Kyllä, mustavalkokuvissakin voi tiettyjen reunaehtojen täyttyessä säätää värejä. No, siihen siellä videon loppupuolella. Mennäänpä nyt tuonne Lightroomin pariin. Minun nimi on Kai Nyyssönen. Tervetuloa mukaan. Ja täällä olemmekin nytten Lightroomin parissa. Olemme siirtyneet tänne Develop-moduuliin ja siellä minulla on tämä HSL avattuna. Kun sen avaan itse tässä omassa ohjelmassa, niin se aukeaa yleensä tässä tilassa, jossa täällä on valittuna nyt tällä kertaa luminance eli valoisuus. Voisi olla myös valittuna saturation eli saturaatiokylläisyys tai sitten hue eli sävy. Ja näkymä voisi olla myös tämän näköinen. Eli täällä on erilaisia tämmöisiä mahdollisuuksia, miten näitä kuvan värejä voi lähteä säätämään. Nyt jos mietitään tätä esimerkki kuvaa tässä, niin ajatellaanpa niin, että se mitä tämä työkalu tekee, niin se antaa meille mahdollisuuden säätää väri kerrallaan kuvassa olevia värejä tai kuvaa. Valitaan siis yksi värisävy kerrallaan ja säädetään sitä, joten kuvassa kaikki sitä samaa väriä olevat kohdat muuttuvat sitten. Jos mennään vaikka hiukan kauemmas tuolta noin tuohon, niin nyt jos otetaan ja lähdetään säätämään näitä värejä, niin ehkä helpointa olisi aloittaa tutustuminen tähän työkaluun menemällä tuonne Color-puolelle. Tässä on HSL, eli Hue Saturation Luminance, kautta väri, ja nämä tekee ihan samaa asiaa. Kyse on vaan siitä, että haluatko katsella tämän näköistä käyttöliittymää, vai haluatko katsella tämän näköistä käyttöliittymää. Ja lähdetään nyt katselemaan ekaksi täältä tämän näköisen käyttöliittymän näkökulmasta. Tämä itse asiassa on muistuttaa, tuosta valitsen punaisen värin nyt työn alle. Ja samalla itse asiassa pikkasen zoomaan tuota. Noin, näkyy vielä paremmin. Ja otetaan tuo lehtikin vähän isommaksi tuosta ja siirretään sen tuo. Eli lähdetään punaisesta sävystä liikenteen, punaisesta väristä liikenteeseen. Sitähän täällä on lehdessä selvästikin. Ja se mitä tällä voi tehdä tällä työkalulla, nyt kun olen valinnut tällä punaisen värin, niin jos lähden esimerkiksi sen sävyä säätämään, niin jos vääntää tuonne orasimpaa suuntaa, niin huomaatte miten lehti muuttuu vähän tylsemmän näköiseksi, sanotaan nyt vaikka näin. Eli kaikki ne, mitkä oli lähempänä punaista, niin on nyt lähempänä oranssia, ja sen takia tästä nyt tuli tämmöinen tasaväri. Samoin tietysti, jos lähden toiseen suuntaan säätämään, niin sitten taas tilanne on ihan eri. Ja tällä siis voin tämän yksittäisen värin sävyä muuttaa. Tämä nyt koskettaa koko kuvaa, eli jos täällä jossain muualla kuvassa on tätä samaa, niin sitten se koskettaa myös sitä. Eli tämä ei ole mitään paikallista säätöä. Nyt jos katsotaan, että meillä on tuossa vihreitä ja tuossa selkeästi vihreitä, niin otetaan täältä tämä vihreä väri, valitaan ja muutetaan sitä. Ja kaksi tänne sinisempään suuntaan huomaatte, että kumpikin muuttui myös nämä vihreät heinät tuossa. Tai sitten jos mennään tänne keltaisempaan suuntaan, niin näin. Eli vaikka muutan tänne keltaisempaan suuntaan, se on edelleen se vihreä sävy. Otetaan tuosta keltainen seuraavaksi, muutetaan sitä punaisempaa suuntaa tai sitten toiseen suuntaan. Eli taas niitä, sitä väriä, mitä sitä kuvasta mistäkin kohtaa löytyy, niin sitä muutetaan. Ja nyt kyseessä on siis sen sävyn muuttaminen. Et periaatteessa, jos nyt haluaisin, mä nyt on tuon vihreän säätänyt aika lailla keltaiseksi, sitten ottaisin tämän keltaisen, säätäisin sen tuonne oranssiin päin, oranssin ottaisin, säätäisin sitä keltaista päin, punaisen ottaisin ja säätäisin sitäkin oranssiin päin ja
näin rupesi lehti pikkuhiljaa muuttumaan sitten yksivärisemmäksi. No, tuosta tuplanapautan punaista, oranssia ja keltaista, niin pääsen tähän niin kuin taas. No, tuolla vihreäkin vielä, niin otetaan sekin tähän alkutilanteeseen. Eli näin, värikerralla. Tämä on samanlainen käyttöliittymä kuin tuossa Lightroom-sovelluksessa tai sitten tuossa mobiilipuolella, että siellä kanssa pystyy valitsemaan tällä tökkäämällä sormella sitten näytöltä niin yhden värin kerrallaan käsiteltäväksi. No, se oli siis sävyn muuttaminen. No, sitten on tämä kylläisyys, eli otetaan vaikka tuo oranssi tuosta, niin laitetaan lisää kylläisyyttä tai sitten taas otetaan sitä kylläisyyttä pois. Ja taas koskettaa koko kuvaa kauttaaltaan. Tai sitten valoisuus, eli kyseisen värin kirkkausaste. Mennäänkö tänne äärilaitaan vai tänne äärilaitaan? Tietenkään nämä äärilaidassa toiseen poukkoilut ei ole välttämättä kauhean järkeviä, eli aina semmoisia yleensä hienovaraisia muutoksia, mutta semmoista aika lailla luovaa ratkaisua saa aikaiseksi, kun myös sitten vähän reilummalla kädellä näitä säätelee. Mutta tämä on siis se väripuoli tästä samasta työkalusta, jossa säädetään sitten väri kerrallaan näitä. Tai sitten voi napsauttaa tämän viimeisen päälle, jolloin saa ne kaikki värit tähän kerrallaan auki, mutta edelleen väri kerrallaan säädetään sen sävyä, kylläisyyttä tai valoisuutta. Tässä on nämä kaikki värit sitten käytössä. Toinen puoli on sitten tämä HSL-puoli. Eli täällä onkin sitten ryhmitelty niin, että meillä on tuossa ekaksi sävyt, sitten on kylläisyydet kaikille väreille ja sitten on vielä tämä valoisuus kaikille väreille. Eli ei kauhean monimutkaista täällä, vaan sitten voidaan mennä ekaksi vaikka sävy kaikille kohilleen ja sitten niin poispäin. Tämä ei ole ymmärrettävä. Tässä pystyy myös tekemään saman kuin äsken, pystyy yksittäisen värin valitsemaan, niin otetaan tuosta vaikka pelkkä sävykäsittely, jolloin on vähän selkeämpi. Voidaan nyt muuttaa sävyjä kaikkialta. Tämä itse aika usein tulee käyttöön niin, että jos nyt ajattelee, että tuossa olisi jotakin semmoista, mitä halusin korostaa, niin ottaisin sieltä vaikka saturaation ja haluaisin tätä osaa lehdestä nyt korostaa, niin en lähde arvailemaan välttämättä aina, että mitäköhän mahdollisia värejä tässäkin on käytetty, vaan napsautan tuon poimintatyökalun tuosta päälle. Sen jälkeen tämä hiirekin muuttuu täällä, tai osoitin muuttuu vähän erinäköiseksi. Täältä otan vaikka tuohon punaisen päälle suurin piirtein, siinä nappipohjaa vähän ylöspäin, jolloin tulee lisää saturaatiota, tai alaspäin, niin se vähenee. Aina siitä kohtaa. Tuolta vähän vihreälle lisää, ja mennään tuohon keltaiseenkin, niin pikkusen lisää. Napsautan täältä valoisuuden, on edelleen valittuna tuo. Laitetaan pikkusen lisää kirkkautta tuohon tai sitten pois. Tämä vähän kirkkautta siihen. Vihreästä muuttuu vähän pois sitä. Ja säätimet sitten täällä, kun juoksutan hiirtä, niin se aina näyttää tuolla sitten, että mikä sävy nyt olisi muuttumassa sitten. Jos otetaan vaikka tuosta, mikä näyttää aika lailla tumman ruskealta, niin mennään tuonne violettiin siis. Nyt ollaan sitä valoisuutta muuttamassa. Tai sitten jos joku on vähän niin kuin väärän sävyystä, niin otan tuosta hue, vaikka tuohon vihreä ja sitten ylös tai alaspäin. Säätimet menee sen mukaan. Niin kuin tuossakin huomaan, kun täällä tökkäsee johonkin kohtaan, niin siellähän lähtee muutama eri sääde liikkumaan. Nyt tässä tapauksessa kaksi, eli keltainen sekä vihreä. Ja sitten taas jos täällä säädän, niin täällähän voin säätää vain yhtä säädintä kerrallaan, joten yleensä tulee käytettyä just tätä, kun ei sitä nyt osaa arvota, että mitä kaikkia värisävyjä siinä tarvii muuttaa. Sitten osaa sen fiksusti tehdä siitä. Eli tämä lyhykäisyydessä tästä HSL-puolesta. Täällä ei samaa poimintatyökalua, mutta täällä poimitaan sitten väri kerrallaan tai sitten täältä säädellään näitä. Mutta tämä on siis sama työkalu erilaisella käyttöliittymällä, joten jos täällä teen jotakin säätöjä, näitä vähän ei hirveästi ollut violetin sävyjä, niin tehdään vaikka tämmöiset. Näin, jos menen tänne väripuolelle, niin nämä samat säädöt täällä on sitten päällä edelleen. Laitetaan tuolta vielä vaikka saturaatiopuolelta, niin vähän heitellään
Katsotaan, miten Villi tulee tämmöisellä ihan arpumisella. Ja valoisuus, no se olikin aika kivasti ja tämäkin oli aika kivasti sekaisin. Niin katsotaan sitten täältä väripuolelta, niin kyllähän se siellä ne säädöt on. Eli sama työkalu, sävyjen, kylläisyyden, valoisuuden säätämiseen, joko niin, että väri kerrallaan tai sitten nämä ominaisuudet kerrallaan. Ja tässä on värit sitten näin. Ihan sama työkalu, käyttöliittymä ja ajatus. Että joku tykkää tästä, joku tykkää tästä. Ja täältä kiinni voi ottaa sitten väri kerrallaan. Ideasta varmasti saitte kiinni. Muuta ihmeellistä siinä ei sitten ole. No sitten tietysti vielä muistutukseksi näin, että jos nyt haluan palata sinne nolla-asetuksia, en halua muita mahdollisia säätöjä, mitä tälle kuvalle on ehkä tehty, niin tuplanapauttamalla noita otsikoita niin pääsee, tai sitten yksittäisen värin, niin se nollaantuu. Toki tänne voisi niitä nollat syöttää tännekin, että ei siinä nyt sen kummallisempaa. Oikein näppärä. Näppärä. Tai sitten voi tehdä niinkin, jos nyt säädellään näin tänne taas. Tehdään tämmöinen taiteellinen ratkaisu, niin jos painan tuon Option-nappulan tai Alt-nappulan sitten Windowsissa, niin tulee tuommoinen Reset Luminance, ja sitten napautan sitä, niin tekee saman homman. Eli näin tämä homma pelittää. No laitetaan sitten taas vähän kauemmas. Eli tuossa puhuin, että mustavalkokuvien värien säätöä, niin se oikeastaan tarkoittaa sitä, mennään pikkasen kauan. Otetaan, jos täältä joku semmoinen kiva kuva löytyy, jos otetaan vaikkapa, tämä meidän sienikuvahan on oikein hyvä esimerkki, siihen on tehtykin pikkusen säätöjä jo siellä aikaisemmin. Eli meidän sienikuva, ja nyt te täällä Basic-paneelissa niin napautan tämä Black and White, teen siitä mustavalkoisen. Eli nyt siinä on niin kuin periaatteessa vaan harmaan sävy kuva. Ja nytten tämä sama työkalu, mikä äsken oli nimeltä HSL kautta Color, niin jos menen tänne alaspäin, niin täällä on nytten B&W, eli Black and White. P&W. En tiedä miksi sanoin kuitenkin. Eli nyt minulla on tämmöinen kahden harmaan sävykuva, niin siellä edelleen on tämmöinen väripaletti käytössä. Ja tämä onnistuu näissä raakamuotokuvissa, jossa täällä Lightroomin puolella on täältä napsauttanut tuon Black and Whitein päälle. Silloin se väriinformaatio edelleen siellä raakatiedostossa. Ja sitä väriinformaatiota voi käyttää edelleen täällä näin. Eli voin nyt niin kuin sitä valoisuutta säätää sitten, niin kuin tästä säätimestäkin näkee, pistetään taas vähän zoomia kehiin, niin säätimestäkin näkee, että tämähän on valoisampi pää ja tämä on tummempi pää. Eli jos me täältä meidän punaista vasemmalle, niin rupeaa sienenlakki tummenemaan. Sitten taas oikealle, niin se rupeaa vaalenemaan. Eli tämmöisillä säädöillä pystyy sitten hakemaan täältä mustavalkokuvankin vähän eloa eri tavalla, kontrastia ne sytyttää. Ja saa siihen sitä syvyyttä sitten esimerkiksi, mitä mahdollisesti hakee. Eli kun tuommoisen raakakuvan muuttaa täällä Lightroomissa mustavalkokuvaksi, niin taashan se on se esikatselukuva, mikä siinä vaan muuttuu. Eli se väriinformaatio, jos otetaan takaisin vähän taaksepäin tai kauemmas, niin täällä kun näkyy tämä histogrammi, niin täällähän on ne kaikki vielä olemassa värit, mutta nyt se esikatselukuva, mitä katsellaan, niin se on nyt kaksisävy, jolloin näitä säätelemällä voi täällä sitten hakea semmoisia taiteellisia näkökulmia, että saa sen paremmin sieltä popsahtamaan esiin, mitä nyt ikinä siinä kuvassa sitten hakeekaan. Eli semmoisten näyttävien mustavalkokuvien salaisuus ehkä piilee tässä sitten, jos ei niitä ole sitten kuvattu. Esimerkiksi kameran asetukset on ollut niin, että sieltä tulee valmis JPG, mikä on mustavalkoinen, niin eihän siinä sitten enää mitään värisävyjä ole tallelle, mitä voisi muutella. Eli tämä
mustavalkotyökalu, niin jos otan täältä takaisin tänne värimaailmaan napsauttamalla, niin sehän muuttuu sitten taas täksi työkaluksi, eli HSL kautta värityökaluksi. Eipä sen kummempaa. Nyt tuli tämmöinen vähän lyhkäisempi pätkä, eihän se haittaa mitään. Joskus voi vartissakin asian käydä läpi. Kiitos, käykää tilaamassa kanava, kommentoikaa, laittakaa kysymyksiä. Selitellään sitten uudestaan seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moikkelis, moi! Start recording. No niin.